Arvoisa rouva puhemies! Tänään käsittelyssä on sairausvakuutuslain muutos liittyen koronarokotuksista myönnettäviin korvauksiin. Rokotuksia tarjotaan nyt ainoaksi vaihtoehdoksi ja vastaukseksi kaikkeen. Niille, jotka kuitenkin sairastuvat, oli rokotteet tai ei, ohje on pysyä kotona ja hakeutua hoitoon vasta, jos henki ei kulje. Oireiden lieventämiseen ei tavallisesti saa mistään ohjeistusta. Omalta osaltani lähdin laajemmin etsimään tietoa koronasairauden hoitamisesta pian sen jälkeen, kun itse sairastuin tähän tautiin. Hoitovaihtoehdoista on paljon ristiriitaista ja väärääkin tietoa. Vielä 2 vuotta sitten, pandemian alkamisen jälkeenkin, koronahoitojen hyväksyttyjen lääkkeiden lista on lyhyt, vaikka useita rokotteita saatiin käyttöön vuodessa. Tutkimuksia ja tilastoja löytyy joka lähtöön. Esimerkiksi ivermektiinin osalta viranomaiset eivät sitä suosittele, sillä riittävää tutkimusnäyttöä sen hyödystä ei ole. Lääkkeen käytöstä tehdyt tutkimukset ovat joko kesken tai otanta on liian pieni, tai ne eivät ole vertailukelpoisia. Toisaalta löytyy lukuisten ihmisten kokemuksia sen toimivuudesta tai esimerkiksi Yhdysvaltoja ja Perua koskevia tilastoja, jotka pyrkivät osoittamaan, että tautikäyrä olisi kääntynyt laskuun samalla hetkellä, kun sen reseptien kysyntä räjähti tai käyttö laillistettiin. Kattavia tietoja tautiaaltojen hiipumisen kaikista taustatekijöistä ei niidenkään osalta ole. Ilmeisesti ivermektiiniä kuitenkin käytetään jossain paikoissa hyvinkin paljon. Yhdysvalloissa myönnettiin elokuussa lähes 90 000 reseptiä viikossa. Olin toki myös kuullut siitä, miten Yhdysvaltain elintarvike- ja lääkevirasto FDA oli varoittanut käyttämästä tätä lääkettä. Sitä verrattiin hevosen lääkkeeseen. Varoitukset pohjautuivat siihen, että ihmiset olivat alkaneet Yhdysvalloissa hankkia itselleen eläimille tarkoitettuja versioita, jotka olivat ihmisille haitallisia. Ivermektiini on paljon muutakin kuin parjattu hevosten matolääke. Ihmisillä sitä on käytetty jo 25 vuotta loislääkkeenä ja siitä on käyttökokemusta 3,7 miljardin annoksen verran. Myös Suomessa kehitetty patentin saanut koronalääke on ottanut yhdeksi osaksi vaikuttavaksi aineistaan tämän ivermektiinin. Fimalta saadun tiedon mukaan, vaikka COVID-19 ei ole toistaiseksi ivermektiinin virallinen käyttöaihe, on sen käyttö Suomessa mahdollista lääkärin määräyksellä, niin sanotulla off-label-merkinnällä. Sitä voidaan määrätä koronan hoitoon, mikäli hoitava lääkäri katsoo sen asianmukaiseksi yhteisymmärryksessä potilaan kanssa ja ottaa hoidosta vastuun. Omalta osaltani sain lääkäriltä lääkkeeseen reseptin ja yllätyin suuresti kuurin aloitettuani siitä, että vaikeimmat koronaoireet katosivat hyvin nopeasti. Useiden asiantuntijoiden mukaan ivermektiinin hyödystä ei yleisellä tasolla kuitenkaan ole riittävästi tutkimusnäyttöä. Näin ollen en ole oikea ihminen sanomaan, kenelle siitä on hyötyä ja kenelle siitä ei ole. Olen kuitenkin kiitollinen siitä, että löytyy lääkäreitä, jotka ovat valmiita kokeilemaan laajasti erilaisia hyväksi havaittuja keinoja itse sairauden oireiden hoitamiseen. Arvoisa puhemies, kun nyt käsitellään sairausvakuutuslain muutosta, niin peräänkuluttaisin huomioimaan, että koronapandemia ei näytä loppuvan vuotavilla rokotteilla pakkorokottamalla. Hoitokeinojen tunnistaminen ja tunnustaminen olisi elintärkeää. Mielestäni joitain paljon tutkittuja ja haitoiltaan vähäisiä lääkkeitä, kuten ivermektiini, tulisi säätää Kela-korvattavaksi. Lisäksi tulisi antaa lääkärille kunnollinen lupa niiden käyttöön, jotka näyttävät toimivan, vaikka ne eivät ole yleisesti käytössä. Ja tässä arvoisa puhemies, haluan myös vedota siihen, että hallitus on osaltaan tehnyt COVID-19-tutkimuskatsauksen maaliskuussa 2020. Valtioneuvoston kansliassa mainitaan tästä ivermektiin sen verran, että se on havaittu olevan hyvä ja tehokas lääke, joka estää tehokkaasti myös SARS-CoV-2-viruksen replikaation.
Tämä löytyy valtioneuvoston muistiinpanoista. Ja näin ollen, arvoisa puhemies, toivoisin, että lääkärit saisivat tämän kunnollisen luvan tämän ivermektiinin myöntämiseen ja siihen saataisiin Kela-korvausta, koska se on äärimmäisen kallista. Tämä ennaltaehkäisi sen, etteivät ihmiset lähde hakemaan tätä kyseistä lääkettä pimeältä markkinoilta tai muista vaarallisista lähteistä. Tämä on Suomessa tullut jo hyvin yleiseksi tavaksi ja tämä on monen tiedossa. Arvoisa puhemies, lopuksi vielä, että jokainen meistä kantaa viime kädessä itse vastuun omasta terveydestään. Joissain tapauksissa oireita voidaan lievittää muillakin tavoin kuin lepäämällä ja toivomalla parasta. Painotan kuitenkin, että hoitopäätökset tulee aina tehdä yhdessä lääkärin kanssa. Kiitos.